Moikka! Tällä kertaa on luvassa kampaustutorial. Mähän on tunnetusti ihan tosi tunari mun hiusten laiton kanssa. Opin vasta tän hienon kiharruksenkin noin kuukausi sitten. Joten mä ajattelin, että tästä videosta voisi olla hyötyä muillekin tunareille. Niin mun kampaaja suositteli tällaista Pink Peter, tai mä en tiedä mitä tää lausutaan, Pepter nimistä systeemiä. Elikkäs, no, tarkennus. No joo, kuitenkin tää on tämmönen kumpparilla toimiva nauha. Ja siis mä oon tähän alkuun kihartanut mun hiukset vähän tälleen laiskasti, 5 minuutin kiharrus. Mut kuitenkin, että siihen saa vähän semmoista ekstra pöyhkeyttä. Joten hommahan on siis näinkin yksinkertainen kuin eka tämmönen fudiskumppari tai säbäkumppari, kumpa nyt pidätkään. Ja siis tänhän voi jättää näin. Tää on tämmönen hippifestariluukki. Tai sit voi ottaa tästä niinku muutamia. Tää on tämmönen vähän puolikas kampaus. Tai sit ottaa vaan koko shetti. Työntää sille. Yksinkertaisuudessaan tämähän on niinku nyt tässä. Mulla on kampaus valmiina. Sitten täältä voi niinku joko voi ottaa, mites mä näytän tän? Joko voi ottaa aika paljon pois. Tai sit tunkee vaan enemmän sisään. Ja voin kertoa, että olen pelastanut hyvin monet juhlat tähän asti. Koska tää näyttää niinku saman tien siltä, että sä oot tehnyt jotain tukalles. Ja jos ei oo esimerkiksi pukua ei ole niin erikoinen, niin tää menee hienommassakin tilaisuudessa. Ja parasta tässä on kuitenkin se, että tässä on tosi paljon vaihtoehtoja. Niin kuin näytin tossa nämä pari. Mutta tää nyt oli vähän tämmönen juhlallisempi, kun tässä on nämä sulat. Mut mulla on myös tämmönen, tässä on by the way tää, miten se tulee. Ja täällä näkyy näitä vaihtoehtoja, miten tää voi laittaa. Joten testataan sitä mulle. Mullahan on aika tämmönen kilometrin pituinen otsa. Mut jos ei oo, okei, tää on tosi väärin, niin se voi pitää myös tossa ylhäällä. Tai sit laittaa ihan tälleen alas. Ihan miten tykkää. Sit voi tuperata tätä takaraivotukkaa. Mut yksi vaihtoehto myös, mikä on ihan hauska. Ainakin mullakin, kun on tälleen pitkä tukka, niin laittaakin sen tänne alle. Ja ottaa koko tukan käteen ja heittää sen täältä niinku alta. Jolloin me saadaan tämmönen feikkipolkka. Ja tämänhän voi itse asiassa laittaa vaikka niinku tälleen Gossip Girl tyyliin. Hei, mähän näytän heti joltain Upper East Side hienosta lapselta. Okei, tässä voisit niinku, voi vähän myös panostaa tähän asetteluun, mutta siis helpoimmillaan tää on just tätä, että sä vaan otat sen koko hiussuortuva homman ja tunget sen tonne kumppari alle. Ja tää pysyy niinku koko illan. Ja sitten voi oman maun mukaan, mikä nyt onkaan se tyyli, niin tätä laittaa alemmas ja ylemmäs. Tai sit voi heittää kai all backin. Ihan tämmönen vähän kuninkaallinen. Tuperata tän osuuden.
tai kihartaa. Siinä on yksi kampaus. Mut joo, omani oon hankkinut Munkkiniemen Puistotieltä Ilo-nimisestä kampaamosta. Ja näitä on siis monia erilaisia. Suosittelen lämpimästi ostamaan pari, koska nämä on helpottanut niin monet hiuskriisit, varsinkin just jossain vähän hienommissa tapahtumissa tai sitten just festareilla esimerkiksi. Ja sit kun parhaat kampaukset yleensä syntyy vielä silleen, että sä vaan niinku sörkkäät sun hiukset johonkin, niin kuin nyt tää. Ei niinku miljoonaa pinniä tai lakkaa tai mitä tämmöistä tarvita, vaan just niinku se on siinä.